Moi kaikille! Ajattelin tänään kuvata Roodoksen ostosvideon, eli mä esittelen nyt kaikki mitä mä ostin Roodokselta. Tässä pitäisi olla niinku melkein kaikki, mutta en mene vannomaan. Joo, mä en halua tästä tulee kovin pitkää. Mutta mä yritän olla mahdollisimman nopea. Kerron just vaan hinnan, mistä mä ostin. Ja näin. Ja mä kuvan tässä sen takia kalaan silmällä, että toi mun 50 ml pitää hirveätä raksutusta, niin se häiritsee koko ajan tässä, kun se tarkentaa ja siitä kuuluu semmonen ärsyttävä naksutus. Niin ajattelin, että sit on helpompi näyttää tälleen, niin kuuluu tää mun äänikin täältä. Joo. Mä aloitan nyt vaikka täältä mun lemppareista. Eli mä ostin VS:ltä tämmösen 3 pussin setin. Ja siis lentokenttä VS:ltä. Ja tää maksoi 50 €, eli no aika kallis, mutta tää oli niin kiva. Eli tämmönen iso beauty bag. Sitten tämmönen vähän pienempi. Tää ei nyt tarkenna sit kovin hyvin, mutta toivottavasti tässä nyt jotain näkyy, kun mä koko ajan tarkentaa erikseen. Ja tämmönen meikkipussi. Ja sit vielä tämmönen musta. Mä ajattelin, että tää on semmonen kolikkopussi tai semmonen. Jep, tämmöset. Ja okei, mä heitän nää siis tänne lattialle aina. Juu, sitten toi nyt VS:ltä tämmönen 3 setti. Eli Passion Struck. Maksoi 20. Tää setti. Ja tää oli oikeesti, mä niin halusin tän. Tää oli niinku ihan mun ostoslistalla. Ne tämmöset pienet, nää on niin kätevät. Tässä on siis rasvamisti ja suihkugeeli. Nää on ihan ne. Nyt pääsen kyllä käyttämäänkin niitä. Mistä mä sitten jatkaisin? No vaikka näistä Michael Kors-jutuista. Nää on tietysti kaikki feikkejä. Mä en maksaisi aidossa todellakaan mitä nää maksaa. Joten mä ostin näitä feikkijuttuja sitten kun halvalla sain. Eli tämmönen valkoinen lompakko. Tää on tosi kiva. Ja tää maksoi 10 €. Just jostain turistikaupasta. Tää on sieltä tämmönen. Ihan perus. Tääkin pääsee käyttöön. Sitten tämmönen vähän pienempi meikkipussi kautta kukkaro. Tämmönen. Maksoi 4 €. Samasta turistikaupasta siis kaikki nää asti. Sitten tämmönen toisenlainen meikkipussi. Tää on tämmönen kiva hihna. Tää maksoi mun mielestä joku 6-7 €. Sitten vielä yksi. Tämmönen konjakin värinen meikkipussi. Maksoi 6 €. Eli ei paha hintaisia. Sitten no, nää nyt oli vähän tämmöset krääsäostokset, mutta ostin parit kuulokkeet, kun halvalla sain tämmöset Fake Beatsit ja Adidakset. Nää on mun mielestä ihan kiva, toivottavasti toimii jonkun aikaa. Siksi piti ostaa 2, että kun toiset menee varmaan heti rikki, niin sitten toiset. Sitten parit Fake Ray-Banit. Nää on tämmöset pilottimalliset. Ja sitten nää on tämmöset just Ray-Ban malliset. Tämmöset. Nää maksoi 5 € kappale. En halua rikkoa näitä. Niin jos nämä kuulokkeet maksoi jonkun 3 € paketti. Olisiko ne Adidakset oli joku 5 €. Mutta noi Beatsit oli 3 €. Unoin sanoa se. Sitten tää on mielestäni kiva tämmönen. Apua näkyykö tää yhtään? Tämmönen koru. Tämmönen, tässä on kineovärejä. Tämmönen. Tää maksoi €. Sitten tämmönen napakoru. Näkyykö tää yhtään? Mustaa paitaa vasta. Joo, eli tää on vähän niinku tässä tämmöset näyttää vähän siiviltä ja sitten roikkuu timantteja. Tää oli nyt aina napakoru, minkä mä löysin sieltä, kun ne oli oikeastaan kalliimpia kuin Suomessa, niin mä en sitten viittinyt ostaa nyt kauhean montaa, mutta sitten mä tilasin täältä Suomesta muutaman lisää. Tää oli 7 €. Oli tää nyt vähän halvempi kuin Suomessa, mutta semmonen. Sitten, no tää on ihan paras selfie-tikku. Tää oli jo ihan, mä päätin Suomessa, että mä haluan selfie-tikun, koska no, tällä saa otettua hyviä ryhmäkuvia vaikka jossain juhlissa ja tälleen. Että mä päätin Suomessa, että tän mä ostan. Ja maksoi 8 €. Tää oli just joltain, siellä kierteli sellaisia tyyppejä, jotka kanniskeli näitä ja sitten mä tingin itselle vähän halvemmalla tän. Joo, toi on ihan hyvä, mutta sille vähän kuviikin siellä. Sitten, nämä mä ostin kans lentokentältä. Pari Essien-lakkaa.
tämmönen Baby Blue. Tää sävy on Bikini So Teeny. Tää on tämmönen vähän kimaalteinen tai tämmönen. Siinä on vähän glitteriä. Sitten Tarte Deco, tämmönen oranssi mattalakka. Tätä mä oon halunnut jo pitkään. Nyt nää oli 10 kappale, niin piti sitten ostaa. Sitten tuolta lentokoneen Tax Freestä, sieltä jostain Airshoppenista, niin tämmönen Balmin Nude Tude luomiveripaletti. Tää maksoi 26 €. Tämä. Sitten tässä tuli mukana tämmönen pieni luomiverin pohjistusvoide. En ole vielä testannut, mutta nyt pääsen taas testailemaan. Voisinkin näyttää tätä vielä tältä sisältä. Eli tämmöinen. Tää on kiva. Hyvät värit. Sitten mennään laukkuostoksiin. Tämmönen pieni turkoosilaukku. Ootas. Terranavasta ja 5 € makso. Tää on ihan kiva. Tää väri oli niin jotenkin erikoinen ja en omista tämmöstä pikkulaukkua. Ehkä jonkun, mutta en käytä hirveästi, niin sitä oli kiva. Eikä ollut kalliskaan. Ja sit kans Terranavasta löysin tämmösen mun padille, että se menee just sopivasti tänne tämmönen musta tekonahka tikkivussi. Tää oli tosi hyvä löytö. Maksoi 10. Toivottavasti mä en muistanut sanoa muuta kaikki hinnat ja tämmöistä, koska mä en yhtään varma. Toivottavasti mä tarvitsen koettaa uudestaan. Sitten no, tää nyt ehkä vähän turha näyttää, mutta mä ostin tämmösen huivin sieltä, kun en ottanut kotoa mukaan, niin menes korvalleet palaa, niin sitä oli hyvä laittaa silleen tähän näin. Tommonen maksoi ehkä 2 € supermarketista. Sitten no, mä en yleensä alusvaatteet en tällä esittele, mutta tuli semmoista kaupasta ostettua Calvin Kleinin parit alushousut. Olisiko ollut 5 kappale. Feikit tietty, mutta ajaa varmasti asiansa. Sitten yksi lemppariostos. Tämmöiset levikset. Maksoi 15 €. Sain vähän tingittyä. Nää on kivat. Nää on tosi mukavat jalassa. Nää ei yhtään semmoista niinku, kun tiedätkö, kun farkkuset saattaa kiristää silleen vähän, niin nää ei kiristä yhtään. Nää on niin pehmostakin vielä. Parhaat. Sitten voisin esitellä vaikka nää vaatekaupoista ostetut ekana. Ne on tässä hyvin. Eli Terranavasta. Se nyt osoittaa oikeastaan kuin mun suosikkikaupaksi. Tämmöiset perusmustat sortsit. Tällaista. Maksoi 5 €, eli ei paha. Kaikkialla oli niinku alennusmyynnit, oli niinku ihan sikahalpaa. Ja löysin tosi kivöyttyä. Sitten nääkin on ollut aika pitkä mun ostoslistalla, eli tämmöiset beach-shortsit. Nää on Bull ja Bearista ja nää oli alennuksessa 16 €. Tässä menee Vetskarista sivusta tälleen. Tämmöiset. Tykkään. Sitten vähän ehkä erikoisemmat housut. Ne oli kans Terranavasta. Tällaiset, näissä on niinku ruusuja. Tällaiset. Vähän vaikea näyttää. Joo, tällaiset. Nää on tämmöstä niinku ohutta kangasta. Varmaan tälleen loppukesästä tulee käytettyykin. Sitten mä oon ihastunut tämmösiä, leggingsifarkkuihin tällaisiin. Ne on niin mukavat jalassa. Ne oli kans Terranavasta. Maksoi kai 6 tai 7 €. Tällaiset mustat. Sitten yhdet farkutkin tarttu sieltä Mangosta. Tällaiset aika perussiniset. Vähän joten, näissä semmoista vivahdetta vähän. Eli Mangosta ja 20 maksoi oli puoleen hintaa. Nää on tämmöiset korkeatyöteröiset. Hyvin nää haisee pahalle kun nää on uudet. Ja jollekin lannalle. Sitten Berskasta. Mä oon ihan rakastunut näihin toppeihin. Mulla on nyt näitä yli joka värissä. Tällainen crop toppi. Oli 8 € Berskasta siis. Tämmönen. Sitten toinen toppi, minkä mä ostin Berskasta, oli tämmönen. Mulla ei tää versio vaattetyyli ollenkaan ikinä ollutkaan. Tämmönen vähän erimallinen crop toppi. Tää on tämmöset kivat leikkaukset. Mä en tiedä näkyykö ne yhtään.
kuitenkin tämmöiset leikkaukset. Tää oli kans tosi kiva. Maksoi 10. Sitten Terranovasta taas kerran. Tämmönen peike. Vitsi sieltä yksityiskohdalla täällä selästä. Tämmönen aika perus toppi. Maksoi 5 €. Sitten ehkä yksi mun lempparipaidoista. Tää on ihana. Puulivearista. Tämmönen. Näkyykö? T-paita. Maksoi 6 €. Ei paha. Tää on ihan täydellinen. Sitten Zarasta ainut paita, mikä lähti mukaan, niin tämmönen aika perus raidallinen toppi. Maksoi 4 €. Onpa kumma, mä löydän aina Zarasta vaan raidallisia vaatteita. En ikinä mitään muuta tyyliä. Tai farkkuja ja raidallisia paitoja lähtee mukaan. Nyt lähti sitten tämmönen musta-valkoraidallinen siis. Ja sitten vielä Terranovasta tämmönen toppi. Maksoi 7 €. Tää oli kans kiva. Mä tykkään hirveästi tämmöstä kukkakuista. Innostunut. Jep. Sitten jatketaan. Kun näitä on paljon. Tämmönen kesätoppi. Mukamas Dolce ja Gabbana, mutta en usko 5 € hinnan takia. Tämmönen. Tää on vaan vaikea näyttää, mutta tää on semmonen tietenkin kiva rantotoppi tai semmonen. Sitten oli pakko ostaa tämmönen Jack and Daniels toppi. Maksoi kans 5 katukaupasta. Tuskin tulee hirveästi käyttöön, mutta ajattelinpahan nyt ostaa. Sitten sellaista Outletista. Tämmönen Abercrombien ja Fitchin paita. Tää on ihan sikapehmeitä kangasta. Tää maksoi mun €. Joo. Tää on ihan törkeä mukava. Ihan yksi lemppareista kanssa. Sitten tämmönen perus Obeyn musta paita. 10 maksu katukaupasta. Sitten Vanssin paita kanssa. Tää on mun pikkuveljen mun yhteinen. Maksoi 5 €. Sitten parit turistipaidat. Kans yhteisiä. Tämmönen 5 € maksoi. Ja sitten vielä tämmönen. I Love Roads. 5 € vai 6 € kanssa. Tuo on varmaan joku yöpaita. Tai tämmönen. Sitten tämmönen Jack and Daniel slippis. Maksoi 5 €. Tää on ihan kiva. Sitten siinä oli semmonen Niken kauppa. Niin sieltä lähti, siellä oli hirveät alennukset. Tämmöset Air Maxit, mustaharmaat. Maksoi 60 vaan. Eli oli niinku puoleen hintaa. Nää on tosi kivat tilassa. Mun piti ekaa semmoset Rosherunit, semmoset ihanan värikkäät, mut sitten ei ollut enää koko ajan. Ne olisi ollut vaan 50. Mut sit mä otin nää. Sitten, no, astin parit läpsyt sieltä, mut nää nyt on vielä niinku ihan iskemättömät. Tämmönen kiva kuosi. 3 € maksoi. Sitten vielä on pari juttua siis. Tämmönen Jack and Daniels pyyhe. Iso ja ohut rantapyyhe. Oli supermarketista 7 €. Sitten tää on niinku mun veljen, mutta se on sille vielä iso, niistä mä saan käyttää tätä tämmönen Obeyn huppari. Oliks tää nyt 15 €? Tää on ihan mukava. Ja sitten tää on kans Outletista. Tää on kans yksi ihan lemppariostos tämmönen Polo Ralph Lauren huppari. Tää väri on ihana. Tää on miesten M. Tää maksoi 20 sieltä semmoista suomalaisen naisen pitämästä Outletista. Ja sit sieltä vielä samasta paikasta eli Outletista lähti parit konssit. Eli mä oon halunnut pitkään tämmösiä matalavartisia viininpunaisia. Maksoi 20 kappale. Näissä mä en löytänyt mitään eroa mun aitoihin kanssa. Eli no ei se muutenkaan periaatteessa mitään väliä, onko ne aidot vai ei, mutta musta tuntuu, että nää on ihan aidot. Eli tämmöset. Ja sitten mun valkoiset on menossa vähän rikki, niistä on lähtenyt nää tämmöset nepparit ja vähän eidot, kun mä oon kiristänyt niitä, niin uudet valkoiset kanssa maksoi 20. Joo. Tässä oli nyt ainakin kaikki. Pitäisi olla. Sitten mä astin, no lisäksi mä astin 8 snapsilasia.
Sitten semmosia sopeja pieniä viinapulloja, ainakin tuolla nyt mun hyllyn päällä, niin Absolut-pulloja pari ja sitten Jack and Daniels ja Malibu. Ne on mun hyllyn päällä. Ja sitten kasan Oreoita ja Oreo-suklaata. Mut siinä oli oikeastaan sit varmaan kaikki. Joo. Toivottavasti tykkäsit. Kertokaa mikä oli lemppari. Moikka!